tällä lailla. Se ei lähde liikkeelle, jos tällä yrittää kaksi. Eli tosta missä on A. Hei! Älkää höyskö siellä. Mitä? Tästä A-nappaimesta painetaan kerran, niin sitten se rupeaa toimimaan. Ja tämä pääntien kiinnitys oli näin. Tämä nyt on jokaisella heti toisena vaiheena edessä. Eli ommelkaa täältä. Niinpä, että tämä pääntien-kaitale on alaspäin, niin se näyttää sujuvan. Hei, kuuluuko? Ommelkaa, niin Milja ei kyllä näe yhtään mitään. Milja, nyt suu kiinni. No Otso, nyt ei ole ollenkaan niin kuin mitään tärkeää, mikä sun kengästä lähtee. Paitsi jos sieltä lähtee savua. No niin. No niin, hei, ommelkaa niin päin, että tämä kaitale on alaspäin. Koska tämä on se, mitä pitää enempi tarkkailla, tämä miehusta osa, ja siinä on sitä väljyyttä. Ja aloitatte täältä keskeltä, tämän keskitakakohdan, eli tämä missä oli tämä sauma, sen läheltä. Venytätte sitä kevyesti. Tätä ei saa koskaan venyttää niin kuin liikaa, vaan sen verran, että se hyvin menee tonne. Täällä on painijalan nostovipu täällä sivussa. Eli tätä voi pitää tällä vasemmalla kädellä kiinni. Otetaan tuosta nuppineula irti. Aloitetaan vähän niin kuin ennen tätä resorin tai tämän pääntien kaitaleen saumaa. Nyt